Suuri Pohjan sota, joka päättyi Uudenkaupungin rauhaan vuonna 1721, oli sota, joka päätti Ruotsin suurvalta-aseman. Tässä esityksessä käyn läpi niitä tekijöitä, joiden myötä Ruotsi menetti kykynsä ylläpitää suurvalta-asemaa. Tämä esitys ei ole esitys suuresta Pohjan sodasta, vaan käyn tässä läpi nimenomaan niitä seikkoja, jotka muuttuivat niin, että Ruotsi ei ollut enää suurvalta, ja se oli oikeastaan monen tekijän summa. On helppoa dramatisoida ja vetää rajat tähän Ruotsille tappiolliseen sotaan, mutta itse asiassa kyseessä oli siitä, että oli koko joukko tekijöitä, jotka olivat mahdollistaneet Ruotsin nousun suurvalta-asemaan, pitäneet sen siellä, ja sitten tilanne muuttui ja tämä yhdistyi tappiolliseen sotaan, niin sen myötä suurvalta-aika sitten tuli loppuunsa. Tämä Ruotsin suurvalta-aika perinteisesti aloitetaan vuodesta 1611, jolloin valtaan nousi Kustaa II Adolf, ja päätöksenä tosiaan tämä Suuren Pohjansodan loppu, rauha alueen menetyksineen vuonna 1721, mutta yksi sellainen rajavuosi voisi oikeastaan laittaa myöskin sinne välille, vuosi 1648 Westfalenin rauha, joka päätti 30-vuotisen sodan, joka toi Ruotsille uusia alueita. Voisi sanoa, että oikeastaan niin kuin formalisoi Ruotsin aseman suurvaltana suurvaltojen joukossa. Tässä näemme Ruotsin valtakunnan sen ollessa laajimmillaan vuonna 1658, eli 10 vuotta Westfalenin rauhansopimuksen jälkeen. Huomioarvoisaa tässä on se, että Itämeri on monella tavalla jo lähes Ruotsin sisämeri. Se hallitsee laajoja alueita. Tämä toi kiistattomia etuja Ruotsin valtakunnalle, koska meri yhdisti alueita, mutta toisella huomionarvoissa on se, että suuren osan vuodestahan tämä meri ei ole kulkukelpoinen, ja sitten vilkaiskaapas tätä karttaa, niin huomaamme sen, että siellä nyt ensinnäkin ovat nämä Norjan alueet vuorten toisella puolella, Tanskan naapurissa, joka vielä 1600-luvulla himoitsee Skånea takaisin, jonka se oli hetkeä aikaisemmin menettänyt. Ja tuolla Keski-Euroopan ja idän suunnallakin on merkittäviä valtioita. Tässä on sitten aikalaiskartta 1600-luvulta, joka kuvaa sitä tilannetta, ja huomaamme sen, että nämä eurooppalaiset alueet ovat hyvin pirstalleisia ja hajanaisia, ja tuossa vaiheessa merkittävänä oikeastaan voidaan nostaa tältä esille erityisesti tämä Venäjän valtakunta, Moskovan valtakunta, joka on tuossa vaiheessa sitten vahvistuva parisen sataa vuotta vanha valtio. Tämä oli tilanne Euroopassa 1600-luvulla, joka kiistatta oli tämä Ruotsin suurvalta-ajan kirkkaan aikakausi, jolloin se toden teolla oli yksi merkittävimmistä eurooppalaisista valtioista. 30-vuotisessa sodassa se oli myös saanut merkittävän aseman sitä kautta, että se oli puolustanut protestantteja sodassa katolilaisia vastaan, ja se oli myöskin maantieteellisesti millä tahansa mittarilla laaja valtio. Käydäänpä sitten nopeasti läpi näitä elementtejä suurvalta-aseman perustassa. Se oli monen tekijän summa. Tämä lista, minkä nyt käyn läpi, ei ole missään erityisessä tärkeysjärjestyksessä, ja aivan varmasti tästä nyt jotain on jäänyt pois. Mutta jos vedetään mutkia suoraksi ja yksinkertaistetaan, niin muutama elementti sieltä nousee. Ensinnäkin huomioarvoisa on se, että Ruotsin valtakunnan suurvalta-aseman taustalla oli jo aikaisemmin tehty työ. Kustaa Vaasa, joka oli hallitsijana vuonna 1523-1560, hän uudisti ja vahvisti valtiota monella tavalla. Ja kun me siirrymme sitten 1600-luvulle, niin Ruotsihan on Euroopan mittapuulla kehittynyt valtio. Sillä on tehokas virkamieskoneisto, tehokas veronkantojärjestelmä ja niin edelleen. Ja kun sitä verrataan sitten siihen lähipiiriin, niin oikeastaan jos ajatellaan, että miten kehittynyt valtio on ja miten sen koneisto toimii,
niin kaikilla mittareilla Ruotsi joko oli siellä kärkipään toimijana tai sitten ainakaan ollut millään tavalla jäljessä näitä kehittyneempiä valtioita. Tämä oli keskeinen seikka, kun sitten ruvetaan katsomaan sitä Ruotsin naapurustoa, niin Puola, Baltian seutu, Venäjä, eivät nämä rinnastuneet millään tavalla samankaltaisesti. Toisaalta 30-vuotinen sota, Ruotsihan puuttuu siihen sen oltua jo hyvän aikaa käynnissä. Se on tällainen opportunistinen sotaan liittyminen, joka melko kevein panostuksin suhteessa tuo aika hyvää lisää. Ja ennen kaikkea tämä 30-vuotinen sotahan on näille Ruotsin naapureille sitten paikoin hyvin tuhoisa. Nykyisen Puolan alueet, Saksan alueet, Tanskahan kärsii näistä sodista ja kulkutaudeista ja nälästä todella voimakkaasti, mikä niin kuin heikentää näitä Ruotsin vihollisia. Eli samaan aikaan kun Ruotsi onnistuu hyvin ajoitetun intervention tekemään tähän sotaan, niin tämä sota on heikentänyt siinä lähipiirissä sitten näitä eteläisiä naapureita voimakkaasti. Ja tässä samalla sitten Ruotsi kykenee tekemään sotilaallisia uudistuksia, erityisesti ratsuväen ja tykistön käytön taktiikan ja toiminnan osalta myöskin teknologiaa, niin Ruotsi on, jos katsotaan tämmöistä sotataitoa, niin 1600-luvulle tultaessa siellä niin kuin joukot on erittäin hyvin koulutettuja Euroopan mittapuulla, sodankäyntitaktiikat ovat tehokkaita ja niin edelleen. Eli Ruotsi on monelta osin taas niin kuin huomattavasti kehittyneempi kuin se lähisektorin nämä haastajat. Sillä siis tapahtuu monta asiaa yhtä aikaa, jotka vahvistaa ja tehostaa Ruotsia. Samaan aikaan sitten nämä vastustajat heikkenevät. Tai niin kuin katsotaan tuonne idän suunnalle, niin Venäjähän on vasta semmoinen niin kuin tulevaisuuden lupaus. Keskiajan loppusuorallahan Puola-Liettuasta nousee todella merkittävä voimatekijä, joka laajemmilla ulottuu Itämereltä Mustanmeren rannikolle ja on vahva valtio. Mutta tosiaan tämä Puola-Liettua on hajanainen valtio ja Ruotsihan saa sinne Puolan politiikkaan hyvin vahvan jalansijan. Ja se nyt on oma lukunsa, mutta voisi sanoa, että Ruotsin ulkopolitiikka on erittäin taitavaa ja se onnistuu toimimaan siinä sitten niin, että vastustajien kylvetään epävakautta ja liittolaisia sopivasti haetaan ja niin edelleen. Yhtenäistä Saksaa ei myöskään ole, kyllä siellä se saksalainen merkittävä valtio siitä kuitenkin löytyy, mutta että siellä on näitä heikkoja pieniä valtioita ja alueita ja hajanaisuutta. Venäjä on vasta nousemassa ja oikeastaan naapurustoa, kun ruvetaan katsomaan, niin siinä on tämä Tanska-Norja parivaljakko, joka on monella mittarilla kuitenkin selvästi heikompi tekijä. Ja Tanskahan tosiaan menettää siinä 1600-luvulla Skåne-alueen, joka on sekä väkirikasta aluetta että maatalouden hyvää aluetta. Ja sitten tämä Ruotsin kuviossa olennaista on myöskin se, että siellä sattuu niin kuin näitä taitavia johtajia. Että tämä lista voisi olla niin kuin suurempikin, mutta että tämä Kustaa Vaasa, joka pistää niin kuin Ruotsin tempaseen kerralla niin kuin keskiaikaisesta feodaalivaltiosta aivan joksikin muuksi. Kustaa toinen Adolf, hänen interventionsa 30-vuotiseen sotaan vakauttaa sen aseman suurvaltana, taitava sotilasjohtaja. Ja vaikka suuri pohjasota lopulta päättyykin Kaarle 12 kuolemaan ja sotilaallisen tappioon, niin hän nuorena teininä nousee valtaan. Ja vastustajat ajattelevat, että nyt on se mahdollisuus, hyökätäänpä yhdessä kimppuun, kun nuori pojan kloppi hallitsijana. Hänkin niin kuin yllättää taitavana sotilaskopentajana, vaikka sitten muulta osin kyllä virheitä tekee. Mutta siis tosiaan silloin tämä vanhempi perusta, heikkenevät vastustajat, Ruotsi onnistuu modernisaatiossa ja niin edelleen. Ja siitä tulee yhteiskuntana, jos ruvetaan katsomaan niin kuin näitä varhaisen uuden ajan valtiota ja uuden ajan valtiota 1500-1600-lukua ja vielä itse asiassa 1700-luvun alkuakin, niin väestöpohja ja talouden kokoon nähen Ruotsi pystyy pistämään niin kuin todella vahvat asevoimat liikkeelle, jotka on erittäin koulutettuja. Mutta sitten tapahtuu jotain ja tämä perusta alkaa horjua. Ja taas tämä lista ei ole varmastikaan täydellinen eikä erityisessä tärkeysjärjestyksessä.
Ruotsi pystyy tosiaan ottamaan yhteiskunnan resurssit tehokkaasti käyttöön, mutta tämä sellainen varjopuoli on se, että kun tämä suurvalta-aika on itse asiassa melkoista sotien sarjan aikaa, niin valtion kassa saahan köyhytettyä. Samalla veroilla saahan tiristettyä väestöstä resurssit käyttöön, mutta väki alkaa köyhtymään. Samalla myöskin kun tämä väenotto ja sotaväen hankinta toimii tehokkaasti, niin tosiasiallisesti tämä alkaa sitten jo aiheuttamaan väestöllistä rasitusta. Huomioarvossa on se, että näissä varhaisen maailman armeijoissahan kuolleisuus oli todella korkeata. Ja esimerkiksi me tiedetään, että kun näissä 1600-luvun sodissa ja 1700-luvulla sitten tässä suuressa Pohjansodassa, kun sotilaita lähti armeijaan, niin suurin osa heistä ei koskaan enää sitten palannut siviilielämään. Ja tämä homma oli myöskin se, että Ruotsi oli erittäin harvaa asuttua aluetta. Kaiken kaikkiaan valtakunnan väkiluku mukaan lukien nämä valloitukset oli sellainen, että jos verrataan tätä Moskovan valtakuntaan nähen, niin siellä populla oli 4-5 kertaa enemmän. Et koko Ruotsin valtakunnan alueella 1700 vuoden tietämissä asuu alle 3 miljoonaa asukasta. Venäjä oli jo toisella 10 miljoonalla. Ja siihen nämä muut päälle. Ja kun väkiluku kasvoi lähtökohtaisesti tuohon aikaan niin kuin hitaasti, me vähän myöhemmältä ajalta tiedetään Suomesta, että aivan perussettiä oli se, että ensimmäisen elinvuoden aikana lapsista kuolee 20-35%, niin korkea syntyvyyskään ei taannut niin kuin merkityksellistä väestönkasvua, se oli parhaimmillaankin niin kuin hyvin hidasta. Niin kun nämä taloudelliset pelimerkit oli käytettynä, väestö kärsi sodista, niin ei ollut enää niin kuin mahdollisuuksia korvata niitä tappioita. Ei ollut mahdollisuuksia. Kun tämä suuri pohjansota alkaa, niin siinähän niin kuin alkuvaiheessa Venäjä saa selkäänsä ja rökitetään. Ruotsi sen jälkeen sotii sitten muualla. Venäjä kärkee niin kuin vetää henkeä ja siellä on väestöä ja siellä on voimavaroja, mitkä saadaan käyttöön. Mutta sitten kun Ruotsi sotii sitten Venäjää vastaan uudelleen, niin siinä tilanteessa, kun armeijoita joukkoja menetetään, niin ei pystytä niitä korvaamaan. Ei pystytä korvaamaan niin hyvin koulutettuja joukkoja kuin ne menetetyt on. Ei ole mahdollisuutta muuta varustusta ja niin edelleen tuottaa entiseen tapaan. Kun Venäjä pystyy samalla, kun se käy sotaa ja kärsii tappioita, poltetumman taktiikkaa käyttäen vetäytyy niin ruotsalaisten tieltä kohti itää, niin samalla se pystyy niin kuin myöskin vahvistumaan. Ja Ruotsi ei pysty toipumaan niistä tappioista. Kassa alkaa olla kuiva, miehet loppu, rahat loppu ja näin. Sitten nämä Ruotsin viholliset, niin Ruotsilla ei ole sellaista niin kuin rauhallista hyvää naapuria. Puola-Liettuan kanssa vähän oli ajatusta, että josko sieltä nyt saisi liittolaisen, mutta ei ollut tällaista. Niin kuin, Turkki saahan lietsottua sitten Venäjällä kärsittyjen tappioiden jälkeen sotaa, mutta se ei johda niin kuin suurempiin vääntöihin ja pieniin voittoihin ottomaaneille. Mutta että Ruotsi on vihollisten ympäröimänä. Ja tämä on se ongelma, kun kaikilla naapureilla on jaettu käsitys siitä, että Ruotsi on ongelma ja vihollinen, niin tämä suuri pohjansotahan alkaa tosiaan sillä, että naapurit yrittää yhteishyökkäystä Ruotsia vastaan, kun siellä on nuori kuningas, minkä odotettiin olevan kokematon ja huono sotapäällikkö, no osoittautuu kokemattomaksi kyllä, mutta hyväksi sotapäälliköksi, mutta että ne valitsee sen hetken, jolloin ne hyökkää yhdessä. Ja kun Ruotsi joutuu taistelemaan monella suuntaan, niin vaikka se on menestyksekästä ja vaikka Ruotsi saa voittoja, niin se ei pysty sillä tavalla taistelemaan, että se niin kuin löisi perinpohjaisesti nämä vihollisensa. Ja suuressa Pohjansodassa yksi virhe, mitä monet pitää, että saattoi jopa olla ratkaiseva, kukaan tietää spekulaatiota, oli tämä, että Venäjälle annettiin se toipumismahdollisuus. Mutta myöskin huomioarvossa on se, että kun siirrytään sieltä 1600-luvun suurvalta-ajan alkumetreiltä vuosisadan alkupuoliskolta vuoteen 1700, niin vaikka Karoliinien armeija vuonna 1700 onkin ihan huippuluokkaa Euroopassa ja huippuluokkaa myös pohjoisessa, niin se suhteellinen etu on kaventunut. Viholliset tuntee ruotsalaiset, viholliset on omaksunut
teknologia, taistelutapoja, kouluttaneet joukkoja. Varsinkin Venäjä on modernisoitunut 1700-luvulle tultaessa. Paljon asevoimat on modernisoituneet. Niin se suhteellinen etu, mikä Ruotsilla oli, on kaventunut. Siten voin siis sanoa, että oikeastaan voisi sanoa, että tämä Ruotsin suurvalta-asema ehkä oli rakennettu sellaiselle pohjalle, että oikeastaan se oli ajan kysymys, että milloin se lakkaa. Että suuri Pohjan sota, jos se olisi jossain vaihtoehtoisessa todellisuudessa päättynyt siihen, että Ruotsi olisi kyennyt Venäjän lyömään ja mitään Suomen miehitystä ja iso viha olisi koskaan tullutkaan, niin olisiko se pystynyt siltikään ylläpitämään sitä asemansa. Ja kun se perustui tällaiseen, että asioiden on oltava aika suotuisella pohjalla ja näin, niin ne pienetkin virheet, mitkä ehkä niin kuin silloin näytti verrattain vähäpätöisiltä ratkaisuilta, kumuloitu sitten suuriksi seurauksiksi. Ja sitten tämä jatkuva sotiminen, mikä oli osaltaan seurausta siitä, että tämä suurvalta-aseman ylläpito vaati sitä, mutta että Ruotsi ei niin kuin pystynyt tavallaan myöskään lopettamaan sitä sotimista, joka sitten rajallisten resurssien ja vahvistuvien vihollisten maailmassa oli sitten johtamassa niin nöyryyttävän tappion, joka sitten Uudenkaupungin rauhassa Ruotsi menetti laajoja alueita. Ja niin tilanne oli se, että suurvalta-asema oli sitten siinä. Välitön syy Ruotsin suurvalta-aseman romahuksella oli tietysti kuitenkin sitten se Pohjansota, suuri Pohjansota, joka käytiin vuosina 1700-1721. Mutta tämä oli hyvä esimerkki siitä, miten se juurikin tämä ongelma, että puolustaa laajoja alueita, kun kimppu käy yhtä aikaa. Tai no, tämähän ei onnistunut, mutta suunnitelmissa oli se, että Ruotsia vastaan hyökkäsi Venäjä, Saksi, Tanska, Puola, Liettua ja myöhemmin sitten myöskin Preussi ja kaupunkivaltio Hannover. Ja tämä oli se, minkä myötä sitten kuningas päättyy Ottomanin valtakuntaan ja tulee iso viha ja niin edelleen. Suuri Pohjansota on sitten se loppuhuipennus ja siihen tämä Ruotsin suurvalta-asema räpistely sitten päättyy. 1721 sitten on tässä nyt kartta Uudenkaupungin rauhan jälkimainingeissa, niin huomioarvoisa on tässä se, että tässä nyt jo maailma näyttää vähän uudenlaiselle. Ruotsi on edelleenkin niin pohjoismaista suurin valtio, ei mitään epäilystäkään, mutta Euroopan rajalle on nyt noussut sen aikaisempaa karttaa, jos muistelette, uusi valtakunta. 1700-luvulla puhutaan jo sitten Venäjästä, joka on vallotellut alueita Euroopan suunnalla, on työntynyt siihen Suomenlahden rannikolle, uutta pääkaupunkia Pietaria rakennellaan siellä, etelässä on edennyt kohti Kaukasusta ja siellä suuntaan eteneminen jatkuukin sitten vuosisadan loppua kohden. Edelleen Ottomanin valtakunta on merkittävä tekijä Euroopan alueella. Tässä kartalla itse asiassa näkyy sekä Ottomanin valtakunnan varsinaiset alueet että myöskin vasaalisuhteessa olevat alueet samalla värillä. Ruotsi on tosiaan merkittävä valtio, mutta olemme jo aivan uudenlaisen maailman kynnyksellä. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanavaseurantaa ja tuttuun tapaan taas suositeltavia videoita tässä lopussa katsottavaksi.